Moikka vaan kaikille ja tervetuloa taas Bytes TV-kanavalle. Tänään mä haluaisin kertoa tämmöisestä paracord-selviytymisrannekkeesta. Tää on semmonen, mitä käytetään retkeillessä ja apuna oikeastaan ääriolosuhteissa. Elikkä monesti nämä paracord-rannekkeet perustuu pelkästään tästä narusta. Ja tän narun ideana on olla apuna sitten, jos jotain erämaassa tai vastaavassa retkeilyssä tarvitsee. Elikkä rannekkeen purkaminen ja siitä saatava naru käyttää hyödyksi. Tähän rannekkeeseen on nyt about 3 metriä mennyt narua. Voi olla hiukan vajaa, en tarkkaan muista, mutta sillä sitten virittää tarvittaessa joku pyydys tai rakentaa jotain suojaksi tai mitä tahansa sitten siinä vaiheessa selviytymisessä tarvitseekaan. Mut sit voi ostaa erilaisia klipsejä, niinku mulla tässä tämmönen, missä on kompassi, tässä on pilli ja sitten tosiaan on tää pikku veitsi, millä raapastaan tätä tulusta ja tällä sit saa tarvittaessa nuotion tehtyä. Ja se, minkä mä nyt näytän tässä näin, on se, että miten tällä tuluksella saadaan se nuotio syttymään. Miten se nuotio voitaisiin rakentaa ja mikä on mun tapa lähteä tekemään sitä. Jes, ei muuta kuin nuotion teko hommi. No niin, ennen kuin me lähdetään tätä tulusta käyttämään täältä, niin täytyy hiukan valmistella sitä nuotiontekoa. Luonnollisesti me tarvitaan jotain sytykettä. Puu ei syty tuommoisesta kipinästä tietenkään, vaan tarvitaan jotain todella herkästi ja herkästi syttyvää materiaalia. Mä olen tehnyt puusta lastuja valmiiksi, veistellyt isolla ja ohkaisia puulastuja, kuivaa lastua. Ja sen alle vielä jotain vielä ohkaisempaa voi muun muassa koivun kaarnasta kraapia semmoista nöyhtää, se syttyy tosi herkästi. Tai sitten ihan vaan pakata mukaan vessapaperia. Ja vessapaperi syttyy tosi herkästi. Sitten kun vessapaperissa on vielä useampi kerros, niin se syttyy vielä herkemmin, kun sä otat ne kaikki kerrokset irti. Tässäkin on 3 kerrosta, niin tää leimahtaa kipinästä hetkessä liekkeihin. Sitä voi ottaa vähän enemmänkin mukkaa johonkin minigrip-pussiin, niin pysyy kuivana. Mut sitten, sen lisäksi vielä totta kai tarvitaan varsinaiset polttopuut. Kuivia puita, ohkaisia mieluummin tai ei niin suuria heti aluksi. Mä olen tähän hiukka itselläni valmiiksi kerännyt muutamat puut, millä me saa nuotion alkuun. Jes. Sitten kasataan nää tuohon valmiiksi ja voidaan lähteä sytyttämään nuotio. Mä käytän tänään tosissaan näitä papereita. Mä olen täältä erotellut tätä kuivaa vessapaperia, ottanut ne kerrokset irti toisistaan ja valmistanut tommosen valmiin kuivan pesä itselleni. Sitten mä otan vierelle tätä kuivaa lastua. Sitä voi laittaa muutaman tonne valmiiksi hollille. Ihan nämä kaikkein ohkaisimmat. Ja sitten mä otan vielä valmiiksi tämmösen pienen nipun itselleni kaikki ohkaisia lastuja. Jotta pistetään vähän paremmin noin. Otan valmiiksi tämmösiä kuivia lastuja tosissaan pienen nippuun, koska sitten kun tää paperi syttyy, niin se leimahtaa aika nopeasti palaamaan. Eli se on sitten hyvin nopeasti mennyt siitä, mutta nyt tosissaan otetaan tää
tulus käyttöön tästä. Täältä. No. Tämä näin. Ja viedään se tonne ihan paperijuurelle. Tätä ei pysty ihan laittamaan nojaamaan tuohon lautaa vasten, mutta sitten sytytetään. Jaha, katsotaan, se lähti heti laakista. Se oli semmoinen Paragon Ranneke ja sen tuluksen käyttö. Hei, myöhemmin on tulossa video, jossa mä opetan, miten tommonen Paragon Ranneke tehdään itse. Eli jos haluat oppia, niin pistähän kanava tilaukseen. Se ei ole mitenkään vaikea rakentaa, se on aika helppo oppia, joten ei muuta kuin, jos se kiinnosti, niin siitä myöhemmin katselemaan. Jes, mukavaa uutta vuotta kaikille ja nähdään!